Leomon! En. Totta, en voinut uskoa silmiäni, täydellistä. Mennäänkö kuumaan kylpyyn? Ei kiitos. Leomonilla, joka on puoliksi ihminen, puoliksi eläin, on voimakas oikeudentaju. Leomonin ase on kuninkaan nyrkki. Orgamon, väkivaltainen Digimon, jonka voiman lähde on peräisin sen omasta vihasta. Ne yhteen. Et pysty voittamaan minua enää. Kuninkaan nyrkki. Kuninkaan nyrkki. Garurumon, olitko täällä? En olisi pystynyt muuttumaan yksin. En, ellette olisi tulleet. Sinä olet ensimmäinen, joka tuhotaan. Devimon. Kuninkaan nyrkki. Sinut. Olet liian pehmeä. Selvä, nyt minä ymmärrän. Minä! Muutu Gammon! Onko tämä piste Mimi? Luulen niin. Riittää, anna minun olla. Se on Mimin ääni. Kuulemme heidän äänensä. Se merkitsee, että voimme välittää heille tarvittavaa tietoa. Mimi! Kuuletko minua, Mimi? Mimi! Onko tuo Koshiro? Mimi kuuli ääneni. Kiitos kun tulitte. Nauttikaa ruuasta. Vagimon, pieni Digimon, joka on tunnettu ravintolastaan. Se on luonteeltaan julma, ovela, raukkamainen ja suorastaan Hei, painu ulos, valtias Digitamamon. Digitamamon, munanmuotoinen Digimon, joka on täydellinen Digimon. Sen ase on painajainen, joka on hyvin hurja ja tuhoisa. En koskaan unohda. En saa koskaan unohtaa ystäviäni. Luottamus ystäviin on ystävyyttä. Ymmärrän, et taida välittää, vaikka ystävällisesti tapahtuisi jotain sillä välin, kun olet poissa. Mitä tarkoitat? Minäpä kerron, kun olet poissa. Voin tehdä hänelle mitä tahansa, sitä minä tarkoitan. Hänen kuortaan on vaikea murtaa, eikä edes kettu tuli pysty siihen. Olet oikeassa, minua ei pystytä tuhoamaan. Garuramon! Apua! Takeru! Lakatkaa hölmöilemästä, muuten hänen käy hassusti. Ja se pätee myös tuohon Digimoniin. Garuramon! Auta minua, Yamato! Ovat häijyjä ja julmia. Tekevät minut hulluksi. Ettekö tienneet? Pystyisin hoitelemaan teidät helposti, jos haluaisin. Ette tienneet tätä. Painajainen! Sota Garuramon! Digi! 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 Hitto, eikö Andromonilla ole heikkoa kohtaa? Mä muistan kotini kaukaisen. Teidän vuoronne Digimonit, aloitatte koostaa. Koko keltainen se väri on, mutta mikä väri on musta? Nyt teidän vuoronne, aloitatte S-llä. S? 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 S. S? Suuri on luokseis kaipuni mun. Mikä tuo on? Isä lauloi sitä aina karaokessa. En ole ikinä kuullut siitä. Sinisilmäsi sun. Tuo on tuttu.
Niinpä on. Silmäsi sun sokaisee niin. Ei se ole. Se ei ole saari. Esitän sen tällä tavalla. Vaikka olisimme pelkästään tietokone, niin tietokoneella on pakko olla valtava taltio. Jos sellainen taltio siirrettäisiin tähän maailmaan, palaute olisi hirveä kuin palaisimme. Tarkoitatko, että kehoni on identtinen maassa olevan kanssa? Sinun on paras ajatella niin. Meidän pitää siis suhtautua tähän vakavasti, vaikka olemmekin vain tietokoneen osa täällä. Hei! Yritin taivuttaa häntä, koska he ovat veljeksiä, mutta ei Yamato kuunnellut minua. Uskokaa pois. Minä yritin. Puhutko totta? Minä en koskaan valehtele. Ja ystävyyden taikaisin hehkui, ja Garuroman muuttui Sotagaruromaniksi. Mitä? Apua! Laiminlyit tehtäväsi. Pahus, se on noiden syytä. Odottakaa. Tuo ei kyllä pysäytä minua. Verivirtaa! Mikä tämä valo on? Tuo ääni! Valitut lapset, voiman ei riitä pysäyttämään tämän maailman pahoja henkiä. Se on niin pieni. Ole hiljaa! Olen varma siitä. Mutta mikä vuoden aika on? Mutta mikä vuoden aika on? Mitä? Katsokaa! Muuttumisvalo! Niin, nyt pystyttiin muuttumaan pidemmälle, mutta muutos oli vääränlainen. Onnistuukohan heidän tehdä oikeat muuttumiset? Tämä on pyhä laite, digipahuus. Minä suojelen täällä näitä raunioita. Pyhä laite. Digipahuus? Ensiksi etsimme muut. Se on kaikkein tärkeintä. Valtameren toisella puolella oleva maailma. Painu siihen maailmaan yksin, jos haluat. Minä haluan löytää Takerun ensin. Löydän muut ensin. Yamato! Olet epäonnistunut monta kertaa, mutta et saa antaa periksi. Sinun täytyy olla voimakkaampi. Luota itseesi. Taichi. Kyllä. Minä yritän. Anna kun autan. Minä pidän kiinni sinusta. Minä ratsastan. Minä jätän sinut yksin nyt. Minä ratsastan. Yksin. Minä pystyn siihen nyt. Minä muistan nyt, Agemon. Minun ei pidä koskaan antaa periksi. Tunsin itseni heikoksi, koska pelkäsin tekemäni uuden virheen.